Mitä kuuluu, Anita? Hyvä. Kiitos. Hyvä kuuluu. No niin, hyvä. Nyt on sunnuntai. Nyt on sunnuntai päivä. Joo. Mikä päivän numero on? Mikä päivä nyt on päivän numero? Muistatko, miten puhut tämä? Numero 30. 30. Eli nyt on 30. Ja 30. Tänään puhumme vähän ihminen, millainen persoona, millainen ihminen on. Minkä näköinen, this means, what kind of, ja tämä on niin kuin he or she looks like. Minkä näköinen joku henkilö on, minkä näköinen, millainen, what kind of. Millainen. Nyt me tiedämme, kuka sinä olet, mikä sinun nimi on, mistä sinä olet kotoisin. Now we little bit continue towards how to describe yourself. Minkä näköinen? Kysymys. Millainen hän, millainen sinä olet? You. Millainen sinä olet? What kind of you are? Millainen sinä olet? Mä olen kotoisin Sri Lankasta. Joo. Mä olen kotoisin Sri Lankasta. Hyvä. Minkä ikäinen sinä olet? Minkä ikäinen sinä olet? This is age. Minkä ikäinen sinä olet? Tässä on sanoja nuori, nuori, keski-ikäinen, vanha. Ja tässä on, if you are about 20 years old, 20-vuotias, 20-kymppinen, about 20 years old, 30-kymppinen, about 30 years old, 40-kymppinen, 40, 50-kymppinen, 50, 60-kymppinen, 60s. Minkä ikäinen sinä olet, Anita? 36. Okei, sinä olet 30, 36 vuotias. 36 vuotias. Joo. In my opinion, nuori. Nuori. Nuori nainen. Nuori nainen. Nuori nainen. Nuori nainen. Kyllä, joo. Minä ajattelen, Riku on nuori mies. Nuori mies. Sinä olet nuori nainen, 36-vuotias. Minä olen 54-vuotias. Minä olen 54-vuotias. Olen 50-kymppinen. 50-kymppinen. Mm.
sinä olet 30, between 30 and 40, voit sanoa 30. Joo. Okay. Joo. Olen 36-vuotias, olen 30. Little bit more than 30. Joo, hyvä. Tässä on vähän millainen vartalo, millainen body, millainen, minkä näköinen, what kind of he or she looks like. Tämä mies, hän on middle. Joo, how long he is. Hän on pitkä, tall. Joo. Busy. Can you see these pictures? Näetkö? I can share again if you can't see. Näetkö? Joo. Did you ask country? No. I just show you these pictures. Can you see? Joo. Pitkä. Joo. Pitkä. Tall. Tall. Lyhyt. Short. Short. Laiha. Laiha is this is fat. Ja laiha is thin. Hoikka on little bit same. Hoikka, laiha. Ja kaunis. Kaunis. Nainen, woman, voi olla kaunis. Ja mies, komea. Mies voi olla komea. Ja hyvän näköinen, good looking. Nyt minä kysyn, now I will ask. Minkä näköinen sinä olet? Mä olen tall. Okei. Pitkä. Joo, mä olen pitkä. Mm-hmm. And kaunis. Kaunis, totta kai. Kaunis. Joo. Ja. Are you thin or fat? Laiha, thin. Joo, laiha. If you are fully thin, very, very thin, this is absolute. Middle. And hoikka is a little bit middle. Are you very thin? Oh, little bit. Little bit. Hoikka. Hoikka. Joo. Okay. Pitkä, kaunis ja hoikka. Joo. Joo. Minkä näköinen Riku on? Now, question to Anita. Riku on pitkä. Kyllä. Laiha. Komea. Ja komea, totta kai. Kyllä, hän on pitkä, laiha ja komea. Tässäkin voi olla hoikka myös. Hoikka. Pitkä, laiha ja komea. Tosi hyvä. Kiitos.
Joo. Vähän little bit more. Mm. Tässä hänellä on pitkät hiukset, long hair, pitkät hiukset. Pitkät hiukset, lyhyet hiukset, lyhyet hiukset, vaaleat, blond hiukset, tummat hiukset. Dark. Joo, suorat, suorat on straight, voi olla suorat. Suorat. Joo. Suorat ja mitenköhän se kirjoitetaan? Mun mielestä joo, suorat ja kiharat kali. Ja tässä on, nyt me voimme katsoa myös värit. Värit. Color. Color. Minkä väriset hiukset, what color hair you have. Okei, nyt kysymys. Millaiset hiukset sinulla on? Millaiset hiukset sinulla on? What kind of hair do you have? Mä olen pitkä. Tummat hiukset. Okei. Okay. Joo. Ja kiharat. Kiharat. Okei. Pitkät kiharat ja tummat hiukset. Minulla on pitkät kiharat ja tummat hiukset. Hyvä. Yes. Joo. Long, curly and dark hair. Pitkät kiharat ja tummat hiukset. Tosi hyvä. Hän on kalju. No hair. Kalju. Kalju, joo. Millaiset hiukset Rikulla on? Millaiset hiukset Rikulla on? Nyt Rikulla on. Anita. Ei. Ei ymmärrä. What kind of hair Riku has? Okay. I think. minä luulen, I think. Lyhyä. Shortia. Joo. Joo. Lyhyet hiukset. Kyllä, lyhyet hiukset. Onko suorat vai kiharat? Suorat. Lyhyet. Suorat, we must check. Lyhyet, suorat. Onko vaaleat vai tummat? Tummat hiukset. Joo. Lyhyet, suorat ja tummat hiukset. Riku, menikö oikein? Onko totta? Ei ole totta. Millaiset hiukset sinulla on?
Minä olen kalju. Äitin kalju, kalju. Kalju. Joo. No hair. No hair. Joo. Hyvä. Mulla on laptop näkö. Joo. Minä olen kalju. Mikä se on? Mulla oli mikä on lop, mikä suomeksi? Nuttura. Mulla on lop, mikä tämä? Loppyksi. En tiedä. Tämä käytä ostan kaupasta. Peruukki. Peruukki. Okei. Peruukki. Extra hair. Se ei ole tummat, mutta hierat luvit. Okei, okay, joo. Tummat, lyhyet, kiharat, hiukset. Okei, okay. Selvä. Minä olen nähnyt, niin minä tiedän, että on ainakin kiharat ja tummat hiukset. Joo, hienoa, hyvä, kiitos. Ja nyt Anita, tässä on, minulla on, this means I have, minulla on, I have, minulla on tummat hiukset. I will write this, moment. Hänellä on. Kyllä, hyvä. Minä olen Anita ja minulla on tummat hiukset. So here is two different sentences. Ja kyllä, minulla on, sinulla on and hän. Sinulla on, how you say he has? Okay. Hänellä on. Minulla on, sinulla on, hänellä on. Ja minä olen, sinä olet. Hän on. Yes. Hyvä. Tämä on, this is good to know when you talk about what you are. Minä olen Marja. Minulla on pitkät, tummat, harat hiukset. I have. Joo. Hyvä. Let's see what is next. Aha. Hänellä on parta. Bear. Tässä. Mustard. Joo. Onko sinulla parta tai viikset? Do you have a bear or mustache? No. Luckily no. Joo. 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 Minulla ei ole partaa ja viiksiä. I don't have bear and mustache. Okay. Joo. Minulla ei ole partaa. Ja viiksiä. Kyllä, kyllä, joo. Silmälasit, glasses. Onko sinulla silmälasit? Minulla on silmälasit. Ei. Ei ole silmälaseja. Ehkä minä kirjoitan kokonaan. Minulla ei ole silmälaseja. I don't have glasses. Minulla ei ole silmälaseja.
Teacher, what is the meaning of jaa viiksiä? Viiksiä. So, viikset ja viiksiä, they are same. Mustache. Joo. This is just this word little bit change because this is plural form. Okay. Joo. Ja tässä on silmät, silmät, eyes. Silmät, silmät, eyes. Täällä on blue eyes, siniset, ruskeat, brown, ruskeat silmät, harmaat, gray, vihreät, green. Tässä on vihreät, siniset, maybe harmaat, ruskeat, nearly black. Valkoinen. Joo, valkoinen there, but we, when we talk about people, we say this, this colorful part. So, minkä väriset silmät sinulla on? What color eyes do you have? Ruskeat. Joo. Minulla on ruskeat. Kyllä. I have brown eyes. Minulla on ruskeat silmät. Minulla on ruskeat silmät. Joo. Silmät. Silmät, eyes. Minulla on ruskeat silmät. Silmät. Joo. Minulla on siniset silmät. Siniset silmät. In Finland many people they have blue eyes or gray eyes. Minulla on siniset silmät. Joo. Hyvä. Minkä väriset silmät? Onko sulla tatuointeja? Hänellä on. He has tattoos. Onko sinulla tatuointeja? Do you have tattoos? Hänellä on tatuointeja. Onko sinulla tatuointeja? Do you have tattoos like him? What is the meaning of tattoo? Tattoo, some kind of pictures. On your skin. Tattoo. Joo. Minulla ei ole. Joo. Minulla ei ole tatuointeja. Joo. I don't have tattoos. Minulla ei ole tatuointeja. Hyvä. Okay. No. I like it. Minä tykkään niistä. I like them. Tykkään niistä. Okay. Joo, minä tykkään niistä. Haluatko? Do you want? Okay. Haluatko? Do you want tattoo later? Niistä. Joo. Tykkään niistä. Tykkään niistä. Tykkään niistä. Haluan tatuoinnin. I would like to have tattoo. Haluan tatuoinnin. Okei. Okay. Okei. Okay. Hyvä.
No, this is a little bit about character. Millainen hän on? Millainen hän on? What kind of person he or she is? Luonne is character. Luonne. Luonne. Hiljainen. Quiet or maybe a little bit shy. Hiljainen. Puhelias. Talkative. Puhelias. Talkative. Ja ystävällinen. Talkative. Joo. Ja ystävällinen, friendly. Ystävällinen on friendly. Töykeä, maybe this is cruel. Töykeä. Mä tarkistan, miten se. Aha, rude. Ja joo. Kohtelias on polite. Ja epäkohtelias, unpolite. Ja hän puhuu ja nauraa paljon, means he talks and laughs a lot. Hän on aina ystävällinen ja auttaa muita. He is always friendly and helps others. Hän on aina, hän on aina kohtelias, polite. He is always polite. Joo. Nyt minä kysyn, now I ask you, millainen sinä olet? What kind of character do you have? Minulla on. Ystävällinen. Joo. Minä olen. You can say minulla on ystävällinen luonne. Ystävällinen. Joo, minulla on ystävällinen luonne, but simply luonne character. No? Character, joo. But simply you can say also minä olen ystävällinen. I am friendly. You can say this also. I think it is easier. Minä olen ystävällinen. What else? Oletko hiljainen vai puhelias? Okay. Minä olen. Hiljainen. Oletko kohtelias? Kohtelias, joo. Okei. Ja kohtelias. Olen ystävällinen, hiljainen ja kohtelias. Joo. Hyvä. Nauratko paljon? Do you laugh a lot? Nauratko paljon? Or do you smile a lot? Nauratko? Nauratko, smile? Joo, or laugh. Kyllä. Kyllä. Joo. Kyllä. Kyllä. So then maybe you are a happy person. Kyllä. Iloinen is happy. Happy, iloinen. Joo, iloinen, iloinen. Joo. Minä olen ystävällinen,
hiljainen ja kohtelias persona. Hyvä. Minä nauran paljon. Joo. Nauran paljon. Olen kohtelias, olen ystävällinen. Small grammar part. Jos me puhumme ihmisestä look like, näyttää look like, we need to add their LTA or LTA. We need to add to next word after this verb. Look like, näyttää. Näyttää. So here is sample. Näytät kauniilta tänään. Näytät kauniilta. Tänään is today. Kyllä. Ja näyttää kaunilta. Joo. Do you remember what was kaunis? Sinä olet kaunis. Do you remember? Okay. You look like kaunis, beautiful. So, what this sentence may mean? Näytä. Kiula. Joo. Ja näytät kaunilta. Näytät kaunilta. You like beautiful today. This sentence means näytät kaunilta. When you see your friend and she looks like so beautiful, you want to say this. Näytät. But here in end of this word you must add lta. Alta. Yeah. Okay. You look like kaunilta. Tämä on vähän sama. Näytät surulliselta. Surullinen means sad. Sad, okay. Joo. Näytät surulliselta. What this may mean? Näytät surulliselta. You look like sad. You look like sad. Onko kaikki hyvin? Onko kaikki hyvin? Is everything all right? Onko kaikki hyvin? Kyllä. Joo, hyvä. Kyllä. Kaikki on hyvin. Kyllä. Joo. Näytät kauniilta tänään. Näytät surulliselta tänään. Onko kaikki hyvin? Is everything all right? Okay. This guy. Väsynyt. Tired. Väsynyt. Joo, väsynyt. Hän on väsynyt. He is tired. Minä voin sanoa, näytät väsyneeltä. Okay. Näytät väsyneeltä. What this sentence may mean? Tired. Joo. You look like tired. Näytät väsyneeltä.
Okay. Miten voit? Miten voit? Miten voit? How are you? Kyllä. Näytät väsyneeltä. Miten voit? No Anita, näytät väsyneeltä. Miten voit? Mitä kuuluu? Mm? Joo. Tämä on sama. Miten voit? Mitä kuuluu? Joo. Joo. How you can answer here? Näytät väsyneeltä. Miten voit? Voin hyvin. Joo. I feel okay. Voin hyvin. Voin ok. Kaikki ok. But this is what you can say to other person. You can say, näytät kauniilta. Näytät surulliselta. Voin hyvin. Okay. Näytät väsyneeltä. Näytät väsyneeltä. You look like tired. Onko kaikki hyvin? Is everything all right? Voin hyvin. Voin hyvin, joo. Anita, näytät kauniilta tänään. Sinä näytät kauniilta tänään. What you... You look like beautiful today. Yeah, yeah. How you react, what you can answer. Okay, okay. Kiitos, okay. Joo, ehkä. Joo. Näytät surulliselta. Oh, onko, joo, onko kaikki hyvin? Voin hyvin. Voin hyvin, kyllä. Voin hyvin. Kaikki ok. Joo. Hyvä. Nyt pieni testi. Now try to remember, we can go back there. Millainen sinä olet? Millainen persona sinä olet? What you can tell about yourself. Minä olen. Minä olen. Minä olen Anita. Joo. Ja millainen Anita sinä olet? Sri Lankalainen. Olen Sri Lankalainen. Joo, okei. Okay. Hyvä. How you can describe yourself? Do you need help? Sri Lankassa. Joo, kyllä. Mä menen tänne takaisin. You can use this. Joo, mä asun Sri Lankassa. Minä olen 36 vuotias. Hyvä. Joo, minä olen 36 vuotias. Minä jaan tämän uudestaan. Hyvä. Minulla on pitkä. Joo. Joo, minä olen pitkä. Ja? Pitkä hoika. Ja? I think this one.
Joo. Kaunis, kaunis, beautiful. Kaunis. Okay. Kaunis, olen pitkä hoikka ja kaunis. Kaunis. Hyvä. Ja then we had here. Minulla on this is pitkät, long. Pitkät. Joo, pitkät. Tummet. Hiukset. Kyllä, minulla on pitkät tummat hiukset. Hyvä. How about this? Minulla on. Minulla on big ruski. Ruski. Hyvä. Eyes, silmät. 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 Hyvä. Minulla on ruskeat silmät. Hyvä. What else we had? Joo, millainen persona sinä olet? Tämä oli hiljainen, quiet, puhelias, talkative, ystävällinen, friendly. Correct. Oh, correct. Joo, kyllä. Iloinen. Joo. Mä olen iloinen. Iloinen. What was friendly? Ystävällinen. Kyllä, mä olen iloinen ja ystävällinen. Kyllä. Joo. Iloinen ja ystävällinen persona. Ja joo. This is more what we talk with each others. So. Look like. Joo. Hyvä. Eli nyt in conclusion yhteensä me voimme sanoa, että Anita on pitkä, kaunis srilankalainen nainen. Hän on 36-vuotias. Joo. And here hänellä on, do you remember what kind of hair? Hänellä on dark and long. Oh, hair. Dark and long. Joo. Pitkät ja tummat hiukset. Ja what was brown? Dark girl. Joo, joo, voi olla tummat silmät or ruskeat silmät, brown eyes or dark eyes, both are okay. Ruskeat, brown, ruskeat silmät. Okay. Joo, ja sitten karakter hän on. Lyönni. Kyllä, iloinen, iloinen ja friendly. Hän on iloinen ja ystävällinen, kyllä.
Now you can describe yourself a little bit and maybe your friend also. Hän, jos puhut itsestäsi, minä olen, I am, minä olen pitkä, kaunis srilankalainen nainen, minä olen. Me voimme vielä ehkä muuttaa, minä olen, I am, ja hän on, he is or she is, minä olen 36-vuotias. Okay. Joo. Minulla on pitkät ja tummat hiukset ja tummat ruskeat silmät. Mm. Ja how you say I am? Minulla. Joo, I have, minulla on, ja minä olen iloinen ja ystävä, I am. So, mä laitan vielä tähän, minä olen, I am, ja sitten minulla on, I have, sitten muistat. Minä. Joo, kyllä. Hyvä. Nyt jos haluat kysyä, do you want to ask something? Miksi minä en pääse näyttämään? Katsotaan, mä yritän uudestaan täältä. Minä näytän, mistä sinä löydät materiaalin. Kimara Fi, ja voit mennä tänne. Ihminen ja lähipiiri. This is human and inner circle. Beginner one. Joo. Ja täällä on. Okay. Täällä on kaikki. Mä laitan vähän isommaksi, niin se näkyy. First lesson we had tell about yourself. Then we had greetings. Ja nyt minkä näköinen, what kind of you, if you open this, you will find the same document what we used. It is in Finnish, but now we translate it and you have screenshots also. Minä lähetän sinulle tämän. Voit lukea ja katsoa. Täällä, here is lots of more, also pronounce some verbs. Last time we had also aikasanoja, time words, numbers. Here's a little bit more documents, but now this is your homework. Minkä näköinen? Minkä näköinen? Joo. Hyvä. Ja jos sinulla on aikaa. Onko sinulla Instagram? Okei, okay, on. Joo, onko? Käytätkö Instagramia? Do you use Instagram? Oh, yeah. Yes. Joo. If you follow us, Team Kimara, every day we have little bit same. So here is small animations. Okay. Here is small, they are speaking there, and on every day comes some new word, so you can learn there also. Hyvä. Okay, kiitos. Hyvä, kiitos paljon Anita. Ja kiitos. Meillä on huomenna vappu. Tiedätkö mikä on vappu? Vappu. I will write vappu. Se on 1st of May. Vappu. This is celebrating day in Finland. Vappu. Vappu on kerätä. Joo. Do you celebrate in Sri Lanka? 1st of May? Yes, celebrated. Okei, okay. Se on juhlapäivä. That day, holiday. Holiday, kyllä. Se on vapaa
päivä. Se on vapaa päivä myös Suomessa. Joo, juhlapäivä, vapaa päivä, vappu. Joo. Hyvä. Hyvää vappua. Hyvää vappua. Vappu, oh joo. Joo, have a nice first of May. Kiitos samoin. Hyvää vappua. Joo. Hyvää vappua. Hei hei.